vaan mentää näkään. Näin tulokset ovat matkalla ja nopein avaa rana kolmelalle Kemppainen pohjanvoitosta tässä vaiheessa, mutta hyvin myös radan 5 Tonne Koskela. Nämä kaksi juoksijaa kärjessä, kun on juostu pian puolimatta tästä 400 metrin rankasta lajista. Nyt ollaan mennyt myötätuuleen ja tytöt pikkuhiljaa kääntyvät tämän vastatuulien osuudelle. Tämä sää hieman kolja ja vastatuuli loppusuoraan koettelee urheilijoiden voimia tasaisesti tulee. Laura Kemppainen ja Roja Koskela. Koskela hieman edellä. Näyttää siltä, että Koskela jaksaa loppuun asti pitää hyvän rytmin. Maalissa Koskela, sitten Kemppainen ja sisäradalta Marjona Liukkonen kolmas.